tyylikkästi matkaan sääntöjen puitteissa. Luomalla ajalla siis Noora Toivo, näiden sisäpuolella Mia Kuikka, joka aloitti erittäin vauhdikkaasti, on ottanut melkein Noora Toivon jo kiinni. Tullaan sitten takimaisen kaarteeseen, ja kun se on ohi, niin 100 metriä matkaa maaliin. Mia Kuikka on Noora Toivo siinä kärkikaksikkoon. Mia Kuikka on kuitenkin selkeästi edellä tuoltaan viimeinen suora, sitten kaksi aikaa. Ja sillä jäljellä, kuinka johtaa viimeinen. Tuntaa saa